28. maaliskuuta ja mun puolesta lähtee Titanit kaatumaan. Attack on the Titan, uusi sarja mulle, aivan mahtava sarja mulle. Okei, heti näin alkuun, nyt kun mä viimeinkin Attack on the Titanin sain aloitettua, katsottua niin kaikki Death Notein, One Piece, Dragon Ballia, Anno Extorisia, jne, Soul Eateria, mitä kaikkea löytyy, ja vasta nyt mä pääsin Attack on the Titanin käsiksi, niin mun on pakko sanoa heti, että mä tykkään. 2 jaksoa mä oon kylläkin vasta katsonut, mutta ei sillä ei ole väliä. Se on tärkeintä, että mä tykkään jo nyt siitä. Se ei ole sellainen normaali sarja, missä hyvis tulee ja pau vetää pahista turpaa. Tässä se ei onnistu, koska se pahis on monta kymmentä tuhatta kertaa isompi. Helvetin isot titaanit on koko ajan porteilla, koittaa tulla läpi. Eräänä kohtalokkaana päivänä ne tulee läpi. Eli täytyy aloittaa heti tästä. Titaanit, ne on isoja. Ne on rumia. Osa niistä oli yllättävän pelottavan näköisiä. Etenkin tää, joka sattuu popsimaan Erenin äidin hyvin yksinkertaisesti repimällä ensin puottiin. Aivan kuten ottaisi jonkun nakkimakkaran ja sen pitäisi puottiin. Kun mä aloitin episode 1:sta, niin mä huomasin saman tien, että se sarja saa saman tien niinku mut mukaansa itteensä. Sen hahmot on todella mielenkiintoisia, paitsi Eren, josta mä nyt näin lapsiversiona tykkään. Eren on mun mielestä yksi ärsyttävimpiä kakaroita, joihin mä oon maailmassa törmännyt. Mut mä oon kuullut, että siitä kasvaa kuitenkin aikuinen ja kova kaveri, mut en sit tiedä. Sanotaan, että mä vertasin Ereniin heti One Piece-sarjasta löytyvää Kobea, josta mä en itse tykkää yhtään. Koska niissä kahdessa on jotain samaa, mistä mä en vaan tykkää yksinkertaisesti. Sille ei voi mitään. Ja sitten Mikasa, nainen, tai tyttö, yksi ainoista, mitä nyt on tullut. Todella omalla tavallaan pelottava tyttö. Saa kiusaajat lähteä saman tien pakoon. Ja osaa olla vaan helvetin creepy. Mä tykkään Titanista, vaikka ne onkin hiton rumia suurin osa, mutta niitä löytyy sitä jokaista kokoa. Mun käsittääkseni niitä on sitten se 3 kokoa, sitten on käytetty 2 jotain Colosseum, mitä liian olikaan, en tiedä, en ole niin pitkällä, kuuluu vaan juttuu kaverilta, jne. Mä tykkään tästä edes siitä, että heti alussa, kun nämä ihmiset kävi Titania kimppuun, niin heti näytettiin, että Titanit on oikeasti vahvoja, koska ne toisiaan sit vähän ajan päästä niinku todella paljon ruumiinosia mukana. En mä tiedä, miksi ne tuo ruumiinosia. Mun mielestä siinä on mitään järkeä, että äiti tulee kysyä, että missä mun poika on, se lähti sotaa. Juu, hei, me tuotiin sulle sen käsiin, toivottavasti kelpaa. Sä voit keittää sille vaikka aamulla puuroa ja syöttää sitä. Ei se toimi niin, ei täällä toisesta maailmansodasta tuotu saakeli toista hiuksia ja päitä ja jalkoja ja ties mitä äideille kotiin. En ymmärrä. Mut miten vaan, jos ne tykkää kerää niitä ruumiosia sieltä niin aina päivän päätteeksi, niin en mä kiellä. Se on ihan hauska harrastus varmasti, jokaisella oma harrastus. Mutta ruumiosiahan ei tietenkään voi palauttaa niinku jotain panttipulloja. Ja itse asiassa, niin. Ei, sit on niitä titaneja, joilla niinku ei oo iho käytännössä. Näyttää hyvin pelottavilta. Mut niillä on todella pienet kädet. Niitä tuli se 2 kappaletta, yksi niistä joka juoksee tokaisessa jaksossa muuri läpi. Ja ensimmäisessä jaksossa tää iso kaveri, joka sitten örnys sieltä muurin yli. Oli vähän pituutta liikaa ja pääsi siitä muurin yli. Mä tykkäsin niitten ulkomuodoista, paitsi siitä valkoisesta juuksesta, jotka siinä yhdellä oli. Ne ei sopinut mun mielestä yhtään sille. Mut mä ootan innolla Titaneissa sitä, että paljastukset jotain, ne vaikuttaa tällä hetkellä hyvin tyhmiä, mutta paljastukset jotain tulevaisuudessa, että ne onkin vähän saattaisi olla fiksumpia tai kohta niillä on, mä en toivo, että niillä on kohta siivet ja liskojen kielet ja sen sellaiset, ei helvetissä. Mut siis höppäsiä aiheista liskoja. Nyt kun on keskitetty Mikasaan, Ereniin, niin puhutaan hetki näistä tavallisista kavereista, jotka riehuu Titaneja vastaan. Mä tykkään niistä niitten psiu-aseista, grappleista, huukeista, mitä onkaan. Ne on aivan loistavan näköiset, kun ne siellä heiluu Titanien edessä. Ja niin poispäin sitten Titanin nappaa
siihen tyyliin. Mä tykkään siis niistä. Jostain syystä mä en kuitenkaan ole lämmennyt niiden puvuissa selässä oleviin logoihin. Siinä logossa vaan jotain häiritsevää, joka ei mun mielestä niinku, en tiedä. Mut ihmiset, ne on kerrankin ne on oikeesti heikkoja. Koska yleensä tos niinku voisi olettaa, että se päähenkilö olisi heti joku super yli vahva kaveri, joka vaan tulee ja pum, siinä on titaaninun ja pum, ja siinä on toinen ja pum, siinä on kaikki titaaninun, mutta ei. Ja tässä oikeesti, mä tykkäsin siitä kohdasta, kun se yksi titaani tuli. Ja Erenin äiti jäi sinne talon alle. Ja sit tuli tää kaveri, Hans vai mikä olikaan, jonka nimeä en muista. Hans taisi olla Hans on joku. Tuli siihen ja koitti käydä titaania vastaan, niin se oikeesti pelkäs. Se ei ollut sellainen, että hei, mä meen sinne, mä vedän sitä turpaa. Siinä olisi käynyt kliseisesti se, että se titani olisi vetänyt sitä turpaa. Ei, niin ei käynyt, vaan se oikeesti pelkäs sitä ja jätti se menemättä. Ja otti Mikasan ja Erenin mukaan ja häipyi hittoon sieltä. Siitä mä tykkään. Eli kuten mä oon sanonut, niin näin 2 jakson perusteella Attack on the Titan tulee olemaan mulle todella yksi favorite-sarja varmasti. Aika rohkeet sanoa näin 2 jakson perusteella, mut whatever, sen näkee sitten. Katsotaan ja näin. Mä päivittelen tätä aina jaksojen väleissä. 2, 3 jakson, 4, en tiedä. Sen saa nähdä. Tossa sarjassa ei paljon jaksoja ollut verrattuna niihin sarjoihin, joissa 5, 6, 7, 800 jaksoja lisää tulossa, vuodet vasta valmiina. Mut palaillaan seuraavassa. Katsotaan mikä mielipide on silloin Attack on the Titanista, Gyojinikin, mikä ikinä olikaan, en muista enää. Ja katsotaan milloin mun mielipide Erenistä muuttuu. Tällä hetkellä Eren on valittava, ärsyttävä pikkukakara, jonka voisi syöttää niille saakeliin titaaneille.